Joo, me nyt lähdettiin tuolta superista syömään. Minne me mennään syömään? Suppeen. Joo, ei tullut nyt klippiä sieltä, koska en vetänyt mitään, mutta ehkä sitten ajattelin vetää jonkinlaisen levelupin tänne, mutta joo. Saala just. Tuleeko mausteinen vai mieto? Mieto. Joo. Ja ei kun tuhoamaan. Aika hassu juttu kävi tuolla subilla. Niin, siinä luki Sprite, niin mä otin sen mun niinku kupin ihan täyteestä. Kun mä katsoinkin, niin siinä luki, että Zero Sugar, niin se maistuu vaan vissylle. Niin sitten mä kaatoin kaikki pois. Suuri osa meni lattialle. Ja otin ihan niinku täyteen uudestaan limukkaa. Niin hyvin meni. Ländiin, samoin tuplakabumi. Ja pitäisi vielä vettää ehkä NDBs dukkabun siinä Akonella, mutta nyt lähdetään Prismaan. Joni, MP tästä päivästä. Oli mukava. Kyllä. Ja jos ihmettelette, mitä ostettiin kaupasta, niin tämä grapefruit limsa. Se on ihan hirveä. 6/5. Suosittelen kaikille sitä. Ja tuli pieni leveloppi tänään kabumeissa. Niin jo, unohin tyysti. Mä tekin vielä yhden tempu, mikä osaa mun leveloppia. Ja tässä te näette sen.